Ja mä lupaan, että jos sä nyt meet katsomaan YouTube-ihmeelliseen maailmaan, kuinka eristät retkeilyauton putkieristeellä, niin et varmaan löydä. Mut mä lupaan, tämän videon jälkeen, kun sä meet katsomaan, niin sä löydät ainakin yhden. Hei! Olemme pahoillamme, että joudumme tämän kertomaan, mutta videoiden julkaisutahdin takia joudumme käyttämään AI:n tekemää ääntä. Kuten aikaisemmalla videolla kerroin, Jassu osti minulle syntymäpäivälahjaksi uuden tikkataulun, joka on Bulls Shark Pro-merkkinen taulu. Uuden tikkataulun kunniaksi viskastaan 1 tripla 20 toho. Noni, ettei tästä kanavasta nyt tule mikään projektina PDC, niin mennään vähän katsomaan tota pakettiautoa. Tässä videossa käymme läpi erilaisia eristysratkaisuja. Tavoitteena on saada maalattua tuo etuosa ja saada takana oleva kaari eristettyä. No ei nyt oikeesti. Mut joo, siis nyt ihan oikeesti siis, että Jere siivoaa nyt kabiinia. Mä teen ton loppuun ton samalla tavalla kuin toi on tehty hienosti, niin teen sen nyt. Siinä nyt ei ole välttämättä mitään nähtävää, mutta Jere nyt siivoilee tätä sitten. Ja sit toi pitäisi vähän maalailla. Silkkimaalilla toi pohja tuolta. Ja ton alta. Niin raviks sanoo irti tosta vai? Mitkä? Ja minkä alta? Tän alta. Niin sen alta. Nää pitäisi saada pois. Oho. Mut kun nää ei lähde. Mä en kyllä niinku mitenkään haluais ottaa näitä irti. En niinku yhtään. Tämä meidän aloittaminen on aina tämmöstä, että vittu, mitä ei saada aloitettu, kun pitää tehdä kaikkea ihmeen muuta. Joku on ajanut auton tähän päälle. Auto on päällä. Laita jatkojohto. Ei se hyödytä, kun se auto on päällä. Ota käsierru pois. Ai, mä oon jumissa. Ai, paskaa, tarttuu juuksiin. Laittakas. Käsijarru. Ai, loistavaa. Nyt on sekin jarruputki hyödynnetty. Niin, kyllähän siitä puhuttiinkin, että... Kyllä sille joskus tulee käyttöön. Nyt siitä tuli teline. Niin vittu. Varmaan tuoltakin löytyy. Perkele! Semmonen. Sillähän nyt sit varmaan pitäisi. Noin! Se on niinku melkein. Tuleeko vielä kovia ääniä? Eipä kai. Antaa sen nyt olla sen aikaa siinä. Mennään nyt silleen järkevästi tätä step by step. Ja taas. Formsprauer. Biltema art number 8. Mä en tiedä mikä on 0. Formspraueri best. Ja sitten meillä on tämmönen Jeren prusi. Sitten jonkinnäköinen rätti, mikä voisi uhrata. Rätti. Ja sitten siivousliinalla loput. Mikähän se tää on? Mä veikkaan, että toi on penkin lämmitin. Voi olla itse asiassa. Pitäisikö mun tehdä tää toisella tavalla kuin toi toinen? Ihan, mitä sun intuitio sanoo? Niin, totta. Se toimi viimeksikin. Jos mun intuitio sanois nyt, että mä laitan nää. Pitäisikö mun kokeilla eri tavalla vai haittaakohan se? Se kaari ei tiedä, että miten se on eristetty. Toi on kyllä sit hankala. Vittu. Mä tein saman päätöksen. Mä tein saman ajattelukaavan kuin viimeksi. Mä kokeilin ja pyöritin ja sit tuli lopputulokseen samaan lopputulokseen kuin tossa.
Se pitää sit kuivata hyvin. On kyllä taas paikat keksitty. Oho. No se on kyllä jo. No ehkä mä voisin laittaa sitä pikkusen lisää siihen. Temppu. Puolen vaihto. Näin. Isoimmat mädrät pois. Noin ikään kuin. Rullaati, rullaati. Pääsette tämmöiseen johonkin kaarirullaus POV. Ei oo kyllä POV. Content. Jotenkin tuntuu, että tää puoli menee paljon nopeammin kuin toinen puoli. Ehkä se johtuu, että kun on jo taustalla vähän kokemusta, Niin, sehän se varmaan on. mahdollista. Onhan tässä nyt jo kuitenkin yksi tämmönen kaari rullailtu, niin onhan tässä nyt. Jo melkein ammattilainen. Niin. Aika hyvä. Apua. Kas paskane. Ollaanko me kuvattu koko ajan näin? Toivottavasti ei. Hän on kuivunut. Nyt on kyllä toikin ollut tossa ihan tarpeeksi kauan. En piereskele täällä. Kuuluu vaan pieruääniä. Se saa kuivua siinä. Se saa ruostua siinä. Hei, tolle pitäisi nyt keksiä joku. Oho, voi paska. Mitä? Ei mitään. Minkä mä keksin tohon, että perkele! No tohon mä sen saan, mutta ei se hyödytä mitään, mutta saada se niinku näin. Tonne. Kato, tonne. Kaikki, mistä on hinkattu. Käryää! Hirveen paha haju. Niin. Semmosta se on elää munkaan. Älä hengitä. Ennen. Oi helvetti mikä kärry oikeesti. Niin on. Toi on niinku pahempi kuin spraymaali. Niin on. Joo, vinkkinä vaan sit niinku kaikille, ketkä tekee tolla paskalla, niin Haisee pahaa. joo ja huomioikaa ilmanvaihto. Se ois nyt se osa, toi ja toi. Veretty. Ei! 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 Kaadoiko sä se? Pikkusen läikytin. Voi paska. Oho. Korjattu. Hullukallo. Hullukallo. Ai hyvä. Ota. Joo. Ota. Vittus. Joo. Sormehti on niissä. Juu. Roikun täällä yhdellä jalalla. Nojaan. Kitti. Keskivartalainen. Vittu, oisko noin vielä pitänyt tosta? Toi ja. Ai sprayata. Mm. Joo. Ei vitsi mä oon hyvää. No sehän me kaikki tiedettiin, mut kerro vaan lisää. Kato, mä leikkasin taas tälleen tähän näin palasen näin. Ja sit siitä jäi ylimääräinen. Se menee tänne. Mm. Jumalaut, sit hän pääsee tosta vetämään koko lattia. Ihan pikkujuttu vaan suu sit seuraavaksi. Ei paha. Pitääks eristää vai? No. Ai täysin. Mm. No meillä on vielä 2 pakettia näitä, niin kyllä tää perkele riittää. Kattoon pitää laittaa eka. Toi rako tosta. Jää kokonaan laittamaan. Tiedätkö sä, onko sulla nyt tekemistä? Kuis? Jos sä haluat, niin sä voit leikata tähän kattoon niitä paloja. On valaistunut. Kerrankin valoa pääs. Valo päälle, valo pää. Helvetti se valo! Vittu tää on Pistas. raskasta. Yhden näin, sit yhden noin, ja sit yhden noin, yhden varmaan
Toho. Onko se nyt plääni selvä, mitä sä... Ei! Ei! Nyt mä juon sen pois. Vitun tohella. No se. Paska. Nyt mä en oo enää yhtään niin varma, että tuleeko tästä yhtä hyvä. Tulee. Mä tarvisin mittanauhan. Ne on niitä, mitä mä en käytä. Juu. Sen kyllä huomaa. Mut ei se haittaa, toi voi laittaa pikkupalan tonne. Päädyimme lukuun 26. Ei ihan kokonaan, mutta jää sentit vajaan. Ei tarvii tota kanttia nyt rullailla tossa mukaan perisiin. Noin. Sä oot. Sitten alkaakin sitä palaa menemään. 26 senttiä meni siihen. Vähän kattoa menee varmaan joku muutama arkki. No. Siinä olisi nyt kaistaleet noihin ja tonne. Ette ikinä arvaa mitä tää on. Tää on erittäin hyvä. Toinen samanmoinen tonne. Se on lyhkäsempi. Niin on. Miksi sä sit toisen samanmoisen sinne teet? No sitä sitten lyhennellään. Mä ei välttämättä tarvii, mut jää tästä yli palasia. Ihan täydellinen. Oh. No eikä oo. No just vittu oikein mittainen. No eikä oo. Oh. No eikä oo. Häh? No ei ole. Niin. Se on liian pitkä. Eikä oo. No onhan. Just menee tohon rakoon. Ei sitä tarvii mennä sinne. Kai sä tajut, että se on huono rullata siinä, kun se menee rakoon. No otetaanko me nyt sitten tästä joku sentti Et sä pois? siitä ota, kun se menee tohon. Niin, no mut siis samanlaisesti. Mä sanoin sulle, että malta, kun tästä jää palasia, niin No. se voi mennä tohon. Eli sit toi vai? Niin. Saatana. No mitäs tänne sit tulee? No varmaan symmetrikal. 17. Ja sit katsotaan mitä loput. Loput jaettuna 2. Sit tulee hyvä. Let's go. Lätty siihen. Lättyski. Lättyski. Vittu mulla menee oikeesti hermo. Miksi tää pysyy? Mikä? Tää vitu vekotin. Haatana. Toho. Vakoo. Ja tohon vakoo. Vakoon. Laitetaan siemenet vakoon. Kokeillaan väli toista. Kattaako tämä tästä? Noin 50%. No vittu Käännä kattaa. toistepäin se. Ai näin. Noin, se on siinä. No niin, se voi rullaa siihen. Muistakaa tilata kanava ja kommentoida ja tykätä. Varsinkin tilatkaa. Se auttaa meitä. Sold. Näin on. Mutta muistakaa tilata kanava. Kiitos. Muistakaa aina kosketella toisianne ja itseänne. Muistakaa juu. Voi vittu. No niin. Olisiko aika mennä nukkumaan? Eristeasia. Kattelin, paljonko maksaa Oerma Flex 19 mm, olisiko ollut, onko se AF vai GF vai? Ei ole girlfriend, olisiko se sitten AF, mutta kuitenkin. Suomen maalta noin abouttia rallaa 64 250. Hyi helvetti, kun on kallista. Tähän nyt menee semmonen varmaan reilu 16 neliöä. Eli se on semmonen 750. Löysin Saksamaalta. Sama loota, mutta se maksaa joku 90. Eli meidän 750 tippukin 300 euroa. No sekin on ihan vitun kallista. Niin on. No sitten kun tätä autohan tää nyt siis markkinoitiin teille niin kuin budjettirakentamisella Tai retkeilyauto. markkinoidaan ja pidetään edelleen kiinni siitä. Niin sit jos ei nyt menisi ihan niin pitkälle, niin tossa huudeltiin semmoista samanlaista solukumieriste
materiaalia, mutta se ei ole tämmöistä levyä. Että se ei ole semmoista, vaan se on alun perin ollut haettu, ja sitä on siis ihan julmetun paljon, niin putkieristettä. Eli siis sellaista, mikä tulee putken ympärille. Ja nyt ei puhuta mistään 20 3/2 putkesta, vaan vähän paksummasta putkesta. Niin jos vetäisis niinku oikein budjetilla, niin otat semmosen pyöreän ja pistät sen auki, jolloin sä voit vääntää siitä itsellesi levyn. No, sit päästään siihen. Kun me aletaan vuoraamaan tää sprayliimalla, niin tähän menee aika monta purkkia sprayliimaa. Ja sit kun se pitäisi olla kuitenkin semmoista, mikä kestää siis vähän lämpöäkään, koska toi peltihan kuumenee, vaikka kuinka paljon, niin se pitäisi vissiin kestää vähän lämpöäkin. Ja sitten tuleeko ne pysymään siellä. Mutta mä nyt tää vasta suunnitteluvaiheessa, että jos sitä kävisi hakemassa muutaman pötkön ja kokeilis, että millainen siitä tulee. Se olisi budjettiratkaisuiltaan niin kuin kaikista järkevin, varsinkin kun sitä on nyt tarjottu meille, niin voitaisiin kokeilla, miten semmoinen niin kuin suoriutuisi tässä hommassa. Että onko se vitusti liikaa töitä versus siihen, että mitä sitten maksaa. Mutta sitten sä alat miettimään, että purkki spray-liimaa maksaa joku 20, ja sitten jos sä joudut sitä ostamaan 10, niin se on 200. Niin sillä hinnalla sä nyt sitten jo melkein tilaat 3 huntilla valmiit levyjä, niin ei sekään nyt sitten niinku ole millään tavalla mitenkään järkevää. Se on aika iso purkki ja se maksaa aika vähän. Niin, semmonen puilon paskin sprayliima, mikä, no meillä pysyy ne kissanmatot vuoden. 2-3 vuotta. Semmonen ajatus, maailma. Sitten ei tarvitsisi kuvaa hakea kaikkiin tommosia vakosiin ja varmaan joku loota evonavillaa. Niin hyvä tulis. Sais tän nyt tästä niinku silleen purkkiin tän eristyshomman, niin sit pääsis vähän suunnittelemaan ja sit pääsis vähän väkertelemään. Ja... Tää on nyt jotenkin kestänyt ihan tuhottoman kauan tää niin saatanas, tämä kohta projektista. Ja sit kun tää on vähän semmonen, ei tää niinku muutu mihinkään, vaan tästä niinku koko ajan tehty ja koko ajan tähän tulee niinku edistystä ja kaikkea muuta. Mut sit kun sä katot tätä, niin joo, tänne on lätkistynyt tämmösiä oransseja tarroja, vaude. On hirveän paljon on edistynyt tääkin auto taas. Kohta ollaan toista viikkoa on katseltu vaan, että kun lätkitään tämmösiä oransseja tarroja tänne. Kyllä niinku silmä halajais. Mä olisin tyytyväinen, kun tää olisi musta, eli täynnä Armaflexia. Sitten jo mä olisin silleen, että hei, jotain on tapahtunut. Mutta se, että tiedä sit, kyllähän se sitten, kun tohon jonkun levyn lätkäsee päälle, niin kivahan siitä tulee. Ja sitten kun vähän miettii, miten mä teen sen mun työpöydän tänne ja kaikkea muuta vastaavaa. Hei vittu, onko toi eristetty toi? Mikä? Ei. Se pitäisi varmaan eristää. No kyllähän sinne jotain tarvii. Kun jos kissat kato matkustaa siellä, niin se pitää olla tosi hyvin ääni eristetty. Ei ahdista. No, kyllä näitä jää. Kyllä mä oon melkein sitä mieltä. Mä haluaisin hakea sitä paksumpaa. Mihin sä sitä haluat? Tähän. Vai meneekö sulla yksi tommonen arkki tohon? Joo, about yksi kokonainen ja 1/3. Eli 3 arkkia periaatteessa tarvitsisi tohon. Niin. Se on meinaa joku 25 € arkki. Pari 20 arkki. No sit saisi takakaare ja ton. Ja sit siitä jostus sit hakisi vielä tonnekin. Täytyisi vähän sommitella ja ihmetellä ja miettiä, että montahan vitu arkkia tätä nyt menee tähän. Olisi meinaa kiva, kun lätkäsis tohon sit. Se on vaan siis saman valmistajan samanlaista mattoa, mutta se on siis tarkoitettu tänne päälle laitettavaksi. Niin siitä tulee se on vielä paksumpaa ja semmoista. Mutta kun se tosiaan maksaa joku 20 arkki, niin se on aika arvokas tavara. En mä nyt tiedä, että tää oli 8 € arkki, niin se on 2 kertaa kalliimpaa. Ja se on varmaan 3 kertaa paksumpaa. Katsotaan nyt. Kaikki riippuu meidän eristys siitä mustasta lämmin eristeestä. Jos sen sais menemään halvalla putkeen, niin sit olisi ehkä vähän rahaa taas lyö johonkin toiseen asiaan pikkusen enemmän. Niin, nimenomaan. Joko mennään syömään? Mulla on nälkä. Ei oo enää paljon. Niin ja oviin menee kans. Ai niin. Me menee 1 loota varmaan oviin. Niin menee. Mulla oli niinku harmaint haisuukaan. Miten, kun mä katsoin sitä jotain Valkaman, Laurin, Laten videoa, niin jos mä nyt oikein ymmärsin, niin se on saanut survottua sitä evonaa tonne ovien sisäosaan. Tuossa on reijät. No luulis nyt kyllä jollain sukkapuikolla saa varmaan laitettua. No varmaan voi olla. Sitten pitäisi keskuslukitus keksiä tähän ja... Muutama pikkujuttu tässä vielä on. Ei paljon. Melkein. Asia kerrallaan, Jere. Melkein. Apua. Ota. Vittu. Säikäikö sä niin Juh. paljon, että pääs pieruun? Juu. Ai vittu. Eikä yhtään häiritse. No vähän kuin en mä edes näe mitään, kun valokin on jossain perseessä. Mulla on vaikka mun juomanpitelijä. Se on mennyt nyt tänään niin hyvällä menestyksellä. Mä voin pidellä. Juu. Noin. Se on hääs. Nämä on hukkapalat, mitä on jäänyt tämän ja tuon jutuista. Ei kun on täällä vielä yksi tämmönen. Mutta ei paljon. Hieno. Tästä ei nyt tullut ehkä ihan niin hieno kuin tosta toisesta. Se on siinä. Huomenna jatkuu. Huomisen! The next day. Niin, meillä olisi nyt tämmöstä. Koska ihminen on hullu.
ihminen on hullu ja tyhmä samaan aikaan. Ja mä lupaan, että jos sä nyt meet katsomaan YouTube-ihmeelliseen maailmaan, kuinka eristät retkeilyauton putkieristeellä, niin et varmaan löydä. Mutta mä lupaan, tämän videon jälkeen, kun sä meet katsomaan, niin sä löydät ainakin yhden. Ei tästä voi tulla mitään järkevää. Mutta jos tätä maksaa 6 neliöä, jos me nyt levitetään tää nyt silleen levyksi, ja 6 neliöä tätä maksaa Suomessa 250 noin about. Ja tää on niinku huomattava halpaa, niin kyllähän se nyt täytyy nyt sit kokeilla ainakin. Mulla on ehkä paha aavistus, mutta ei anneta aavistuksien haittaa. Ja sittenhän meillä on vielä siihen kylkiäisiksi, koska toihan ei nyt tuolla pysy niinku kirveelläkään, jos se vaan viskelee sinne. Niin eka me vedetään vanha kunnon Parklääner ja sen jälkeen spray-liima. Jassu teki vähän tutkimustulosta, niin tää pitäisi olla semmoista, mikä tähän hommaan toimisi. Tää on joku Autosoundin testwinneri vuodelta nakkia, mutta tää pitäisi oikeasti olla ihan toimivaa. Kira on samaa mieltä. Hei, videon kohokohta. Oi. Tää on jo toinen kohokohta sitten vaiheessa. No joo, me tästä leikataan tää auki pitkin, niin me saadaan tästä semmonen levitetty paska. Ja sen jälkeen me mitataan sitten tätä tonne seiniin, noihin kohtiin, sen verran kun tarvii. Ja kokeillaan liimaa, että miten se pysyy. Ja sitten huomenna nähdään, että onko pysynyt vai eikö pysynyt. Että onko tää ihan tuhoon tuomittu idea vai onko tässä oikeasti jotain järkeä. Mutta kokeillaan. Jos tää ei toimi, niin kokeillaan sitten jotain muuta. Mutta tää nyt on kokeilemisen arvoinen idea. Haluatko sä olla työjohtaja? Haluaa. Kira haluaa olla työjohtaja. Moment of truth. Mä menen nyt kokeilemaan tätä, niin että tää tulisi tähän. Liimaa vaan ja kokeillaan pysyykö. Sitten sun pitäisi saada se niinku painettua siihen silleen, että se pysyisikin vielä siinä. No mä pidän sitä hetken, niin eiköhän se pysy. Vittu, muuten tulee pitkä prosessi. Ohjeessa lukee, ainakin internetissä luki, että tätä laitetaan niinku tähän pintaan ja sitten liimattomaan pintaan ja sitten pitää odottaa 10 minuuttia ja sitten laitetaan kiinni, niin se tarttuu heti. Niin mun teoria, jota Jere ei ymmärrä, on se, että tehdään niin kuin ohjeessa sanotaan ja kokeillaan. Jos se toimi, niin sitten mietitään jotain muuta. Laitetaanko me tähän vai? Joo, se on pesuaine. Sitten tänään. Asettelepas se nyt sinne ja katso, että mihin asti sun pitää liimata sitä. Näin päin. Niin käytännössä se menee nyt yli tuolta. Se voi mennä yli, kaikki peitetään joka tapauksessa. Niin, tohon kohtaan. Joo. Sitten tätä pitää auki. Pitää ottaa 10 minuuttia. On muuten joku 13 € pullo, että menee sen 300 € edestä noin. 10 minuuttia? Ihan vitun kauan. No lätkäse se nyt siis siihen ja kato millainen siitä tulee. Tai sit sä teet niinku ohjeessa sanoo. No kyllä mä nyt tekisin niin kuin ohjeessa sanoo, kun ei se nyt pysy siinä vielä. Ei niin. Sehän siinä on, kun nyt sä voit sen nytkin siihen tunkea, mutta sit sä joudut pitämään sitä siinä Niin. 5-10 minuuttia. Se on sticky. Onks mennyt jo 5 minuuttia? 30 sekuntia. Mä kyllä laitan tän jo. Kokeillaan. Apua! Tää menee tähän. Ja sitten tää laitetaan suoraan näin. No ei tarvinnut odottaa. Sen kyllä itse asiassa näkee vasta huomenna, että onko se blää. Ei kyllä. Irrannut. Mä oon ite liimaantunut tähän vitun lattiaan. Sitten ei muuta kuin seuraavaa palaa. Onpa jännittävää. Varo sormia. Joo, just vaihdoin terä. Voi olla, että tekee jopa haavankin. Mä istun näitten päällä. Niin sä voit varmaan suihkata sit 2 paneelia kerralla. No en tee, kun mä teen 1 kerralla. No ehkä 2. No, mutta tässä on niin hieno tämmönen, se peittyy. On kyllä ikävää. No ei auta kyllä muu. Sitten odotellaan pari sekuntia. 2 seconds later. No niin, voi laittaa. Minuun se meni, mutta ei se haittaa. Haittaako? No siinä se nyt on. Ei tohon. Sitten
nytten. Pidä kiinni, just noin. Noin. Wow. Kun mä veikkaisin, että nyt olisi fiksuinta vaan antaa olla ja testata ja katsoa mitä näille tapahtuu. Esimerkiksi siinä vaiheessa, kun ne kuivuu, koska meidän on ihan turha tehdä ylimääräistä työtä, jos ne irtoaa tässä nyt yön aikana. Ja jos me tullaan siihen tulokseen, vaikka kun me uploadataan tää video, niin voitte antaa vaikka sitten jotain vinkkejä ja ideoita siihen, että oliko tää ihan vitun tyhmä idea vai onko tässä jotain järkeä. Niin joo, kokeillaan nyt näin. Tilannetiedotus on se, että... Tilanne on vittu. Kirkko vittu. Kirkko vittu. No ei, vaan noi on nyt tossa. Ne on nyt siinä. Ja katsellaan nyt niitä vähän aikaa ja katsotaan pysyykö ne ja sillain. Onko idea tuhoon tuomittu vai ei? Kommentoikaa sinne alas, onko tää nyt ihan vitun typerää. Mulla ei nyt oikeesti oo enää vittu mitään hajua. Mut voi antaa kommenttia. Eikä olisi enää paljon jäljellä. Kiitos ja näkemiin.